kaikille. Moi! Oh my god! Tänään mä kuvaan tän mun siskon kanssa video. Ja eka kertaa me oikeastaan tehdään tämmönen video, missä me niinku puhutaan. Niin. Ja mä kuvaan siis eka kertaa mun kanavalla Mobizenilla. Hei, vois muuten tehdä silleen, että voidaan jättää yhteensä, sit kuvataan Mobizenilla vaan silleen, kummatkin silleen. Joo. Mutta siis joo. Tänään me rikotaan tätä maata, koska mulla on projekti meneillään, että mä kerään VL:iä. Joo, ja mä haluun niinku mä 25. koska toi vei... Ai niin, mun piti antaa ne kamat sulle. Niin mitäs sä haluut? No niin. Tässä on tämmönen sininen hattu. Wow. Tosi hieno hattu. Sit mä annan sulle tämmösen vampyyrinaaman. Mutta ihan takas ne siivet jo. No kun mä en oo vielä ostanut niitä siipiä. Sitten mä annan sulle tämmöset nopeat kengät, että sä pääset liikkuun nopeammin. Ja ootas. Ja mä en oo ennen, tai siis mä pelaan tosi harvoin tällä tabletilla. Niin. Sitten tässä on tämmönen takki, jonka alle sä voit laittaa vaikka tämän paidan, jonka mä seuraavaksi annan sulle. Noin. Wow. Tosi hieno asu. Aivan mahtava. Haluatko tämmösen Meksikoon mekon? Apu on tänne. Me rikotaan tää maa tosiaan. Joo, ja This is joke. Entä se nummali muuten? Sydän. Sun pitää antaa mulle joku sydän? Joo, mä annan sen kaverille. Haista porkkana! Riko myös nää mustat tai tämmöset ruskeet. Joo, mä osaan kyllä. Mä en siis oo mikään, mä oon vasta silleen ihan aloittelija periaatteessa. Joo, tosi aloittelija. No, anna juuri kamaa, jotka sinä veit. Että on hauska. Mä vihaan kuvat tän Mobizenilla jostain syystä. Ja mä vihaan teet pelaa niinku kavulla. Mulla on vaan 41 diamondsia. Mulla on vaan 170. Ja siis, jos teidän pitäisi arvaa mun leveli, niin mitä te arvaisitte? No niin, Jessica, mitä sä arvaisit mun leveliksi? Joku 40. Aika lähellä. Mun leveli on 39. No niin, mut silti niinku. Ja siis, jotkut mun kaverit on vähän ihmetellyt sitä, koska mä oon niin noob. Joo. Siis mulla oli aikaisemmin Diamond set, mut sit mä myin sen just tätä Projuu varten. Ja sit kun mulla on enemmän VLs, mä ostan varmaan Rainbowit tai Angelit. Et mä tehdään mun siskon kanssa myös semmonen vidi, että me tehdään 25 VL:ään set challenge. Ja sitä mä niinku otan just innolla. Joo. Mun sisko on just semmonen, että se ei aina pelaa Grovia. Sit se kyllästyy siihen joskus. Ja sitten taas kun sisko kerjää, niin pakko mun nostaa tuot pelaa. Ja mulla tulee tosi harvoin videoita nykyään. Katsottiin mun kanava, mikä se oli, mä en tiedä. No, Jessu Gang ja sitten oli tää joku Rainbow and You juttu. Käykää tilaa. Saattaa olla, että tässä kanavassa tulee niin mun ja mun siskon yhteinen, että välillä saattaa tulla Jessikalta video ja välillä saattaa tulla sit multa video. Tai sitten tulee yhteisvideo. Me ajateltiin myös tehdä sit, kun on 20 tilaajaa, niin Q&A-video, jos teitä kiinnostaa. Niin, lähettäkää kysymyksiä, niin me vastaillaan niihin. Jep. Tää on niinku superfanny. Joo, ei mikään. Onko sulla noin Deer tai Kave CD? Mä en tiedä. No näitä mustia tai ruskeita. Katsotaan. On mun 4. Saanks? Mä tarvisin. Mä myyn ne sitten. Mennäänkö parkouraan, niin tässä videosta ei tule niin tylsä. Vois mennä. Mennään semmoiseen maahan kuin Wood Parkour. Se on semmonen troll. Wood. Tuttu level. Joo. Wood. Mä tiedän tämän salasanan, kun mä oon läpässyt tän. Siis tää on... Oota pysähdy. Missä minä olen? Pitääks mun mennä tänne? Kirjoititko se oikein sen? Parkour. Aha, upsista oota mun. Parkour. Ja siis, Jessica, haluatko tietää, miten tää on niinku trollmaa? Että täällä on semmosia juttuja, joista sä voit mennä niinku läpi. Säkin menit siihen, tuu takaisin sinne. Miksi? No kun mentiin väärään maahan niinku semmoset portissa. Varo sinisporttia, että et hyppää sen yli. Mitä? Siis Exit World.
Ja se lukee siinä se järkevä. Siis toi. Mhm. No varo sit tota porttia, mikä tossa on. Toi sininen. Okei. Noin, Jessica. En minä tiedä, kun siinä on joku toinenkin juttu. Siis hyppäsi yli. Mitä Siis tää on niin hauska katsoa. Mä vaan mees. Mä tiedän tän Ahaa, parkour toi. VIP-paikan salasanan, kun mä olen päässyt joku 1000 kertaa. Hyvä. Mä luulen, että tarvitset näitä blokkeja. Ja siis katon, nyt tää on siksi, koska sä voit mennä näistä joistain tälle läpi, niin kuin esimerkiksi täältä alhaalta. Mitä vittu? Niin sit tää on kunnon niin kuin troll. Sitten tässä taas voi mennä, kun luulisit, että voi. Sitten noin. Sitten tässä, miksi et mä päästä? Eiku aina jo tuolta alhaalta. Ei mitään. Kauheasti kiinnostaa. Sitten tässä mun mielestä tuli, oho, sä voit alittaa nää. Ai voin vai? Tai ainakin toi yhden. Miten? Oota. Tai sit hyppii se yli, sit hyppää sen, niinku sen laavan yli. Sit En minä osaa, mä kuolen. Et? No niin, hyvä, nyt hyppäät. En minä tee. Näistäkää paskaa. Tikkuat. Huomaat, että sä et parkkouraa paljon tässä pelissä. Joo. Just tuli sellainen. Voimme mennä jo eteenpäin. Oota. Haistakaa paska. Aha. Ja sit siitä sä voit mennä tuolta alta. Aha. Enhän. Ei, sä kuolit just nytte! Jos osuu 5 kertaa tuon tulee, niin sä kuolet. Kuitenkin Jessica pitää kauheat raketko. No hyvä, nyt vähän ihan hiljaa tälle alas. Ja tässä sun pitää ylittää sit taas. Se on Ei tää niinku vaikuta kauheasti aluksi parkkouraamiselta. Ei, mutta on trollmaa sitten. Että varo. Hyvä, mä en säkellä se kuolla. Sitten mennään näin, varo piikkejä. On kairettu jostain. En minä osaa. Miten tässä? Meet vaan vettä ylöspäin. En minä osaa. Uit vedessä, helppoa. Joo, ylöspäin. Oho. Aha, näin. Joo. Meni taas ansaan. No. Onko se joku ansahan? No kun on sit, et sä voit, niinku, sä läpäiset ne jotkut. Tälleen näin. Tässä piti mennä täältä ylhäältä. Hyvin sujuva mitä. Ei. Haistakaa paskaa. Varos. Tässä No pitää onneksi se mennä. alkaa tässä. Ei hittolainen. Vittu. Miten mä kuolin, kun mä en tehnyt mitään? Haistakaa paskaa. Kunnon FP tuli. Mitä mä menen noitten läpi? Niin, nämä jotkut on semmoisia, että sä voit mennä niiden läpi. Siksi se onkin sit rollmaa. Mitä täällä on? Eikö mä pääse mihinkään näitten palikoitten? Mitä? Tää on ihan mahdoton kohta. Tää on maha. Oota nyt mua. En minä pääse. Haistakaa paskaa. Ei oo hauskaa. Okei, ei naurata. Ei oo hauskaa. Haista paskaa. Tää nyt ihan niinku onnistu. Joo, ei. Joo, jatketaanko sitä maarikkomista? Tää on vammassa. Se pitäisi lukea sieltä alhaalla se PLDS. Joo, joo. Ei. Mä siis menin nyt rikko tähän. Mä pitää hakea yhden jutun nopea. Kauan tälle exintiin kuvaa koko ajan mennään niinku rikko ja sitten parkkouraan. Toi ei periaatteessa, toi vaan tuohon selviytymis juttu eikä mikään parkkoura. Tää lakaa nyt ihan sairaasti. Kiitos sulle. Piti nää rikkoa. Siis Markus jätti mut. Onnea. Nyt se puhuisi niinku kavereissakin sen takia vaan, että mä hain omat kamani yhdessä maassa. Mitä? Ei, älä tiputa mua. Mut silti mulla on edelleen AD sen maahan. Mm. Piir.
kauhean järkeä niin jättää. Mitä hittoa? Älä vitsis. Mä vihaan niinku rikkomaat, kun ei mitään sellaisia. Muista sun palkkio, sit saa se VL:n sit lopuksi. VL. VL:n? Eiks nyt tässä ole 25? Saa sit ajan mukaan. Ai mikä? Se on niinku kauhean paska niinku kertoa noita. Sä rikot tätä hienossa järjestyksessä. Ihan best järjestys forever. No hei, sovitetaan, että sä rikot noita taustoja, mä rikon vaan tätä maa. Okay. Ja mä rikon näitä epäkohdistuneet, joita sä et ole epäkohdistuneesti rikkonut. Sä voit rikkoa nyt vaan noita taustat tästä tommosesta, kun mä tässä rikon. Joo, mä tarviinkin. Mä tarviin muuten kaikki ne dirtseerit ja pavet, niin mä saan lisää VL sulle. Tää video niinku kestää 1 minuutti. Siis tupaajan pahin virhe. Kertoo kauan video on kestänyt kuvaa sitä. Joo, muuten. Kun Netteple kuvasi sen Protherin kanssa Minecraftiin, niin oli kyllä pankaan mä kuvannut kohta 0,5 tuntia. Virheet. Ihanaa, kun mä saan varmaan niin tämän vuoden sisään ne kuvauskamerat ja mikin sillä hienosti. Sä nyt enää toivonut. Tai siis toivon, mutta siis tuskin mä saan niitä nyt syntilahjaksi. Joo, saanko mä sit kans käyttää? Of course saat. Ensi. Sä rikot oikeesti ihanassa järjestyksessä. No kun mä sitä pastaa. Kun mä rikon nyt vaan jotenkin. Onko sulla yhtään niitä seerejä? Siis, no niinku seerejä, nää 2. Niin, saa mä ne. Vai? Koska mä myyn ne sulle. Tai siis Siinä on troppo sinne. sä et antoi niitä mustia. No anna. Rela en voi. Se oli jo paska. Ei. Nyt rikon nää sitten. Siis tässä on hyvä. Ensi viikolla alkaa kesälomat. Kesälomaa sitten tulee vähän enemmän videoa varmaan. Koska Tää on ärsyttävää, kun pitää lähettää oh nää. my god! Silloin pitää muokkaa nää vielä. Tarvitsetko sä laavaa? En. Sä saat pitää ne laavat. Onko haista paska? Mä muuten rikon tän sen takia, että mä sit myyn tän 2 tai 3 VL. Haista kusipää. Koska sä oot niin kusipää. Mitä sä täällä? You die. Mä niinku rikon tän. Haistakaa paska. Luuleeko sä, että on hauska? Joo, ihan superfani, maailman hauska juttu. Rikon niitä, mitkä on maassa tolleen. Kiva ääni kuuluu tässä. Niin kuin mulla on tosi Itse otin äänet pois. Ei, typerä! Typerä laava oikeesti. Häistä paska. Mä laitoin sulle täällä tekstin haista paska näiksi. Haista kuule suurin tai olisi paska. Sitten laita tähän kauliin. X. Viiva XXX. Mä ihan pastakasti. Diamond! Diamond! Mulla on vaan nyt 45 diamondsia. Where you go? Pinpitop. Eikä mitään. Tästä tulee miumaa. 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 Osta ehkä joku pienempi lukko, sä tarvit enää 6 timanttia. Sitten ainakaan kukaan ei voi viedä sitä. Täällä on 1 timantti. Ja tässä mulla on tosi takaisin. Voiko olisi tänään preepattu tämän? Ainahan kaikki tullut hitsis. Yritä hankkia mulle diamondsia. No, riko itekin, niin saat nopeammin. Ei mä yllä. Harmi. Tulee viestejä koko ajan. Kenellä? Ihan tabu.
Mulla tuli vaan. Ui niin, mulla tuli siniltä yksi muuten. Yksi timantti. Suutaako se siitä, kun mä sanon, että mä en ehkä halukkaan muuttaa? Ei, kun lähetin vaan yhden... Täällä on yksi kemi lisää. Kemi. Missä? Mä näe sua. Kun sä menit... Sun netti meni, kun sä menit. Vittu. Miksi et sä ei muuta sitä Free Games juttua? Ilman sitä timantteja juttua. Mun suputtuu. Tän jälkeen enää 2. Oi voi. Kohta vois lopettaa tämän videon. Ja vielä 4 minuuttia. Oi hitsi, mä otin ton. Haluatko sä taas näitä? Joo, kiitos. Siinä on yksi. Tys. Working. Vittu. Kanks. Oota. Mä tiedän miten mä saan tuolla muuten kemeen. Ei meidän tarvitse muuttaa. En nyt viitti luettaa ääni. Täällä on sulle pari kemiä vaan. Joku 10, 11. Mä en saa edes näin. Älä ota. Mä jätin sulle tarpeeksi. Tarpelus. Olet tarpelus. Mä en ole tarpelus. Minä olen hyvä ihminen. Joskus. Joskus sille, että yps. Vois mennä Päriseen rakkausmaahan. Joo, menen moikka. Mutta... Mitäs mä nyt ostin? Store. Looks and shops. Mitä mä teen? Mä en niinku voi ostaa vaan tän small. Siis tää on mun lempipuuha aina iltaisin, kun ei oo muutkaan tekemistä, niin sit mä menen tänne Päriseen. Pärisee. Moi munia. Pärisee ja pörisee ja nyt mä menen uuden maahan, joka olisi hyvä. Baba Banda. On varattu. Baba Banda. Ei ole. Hieno juttu. Ja tää oli huono idea sittenkin tulla tänne. Saiko sä lukan? Sain. Nyt sun pitää lauttaa. Ai niin joo. World name. Baba Bandaa 3 laalla. Oota nopea. Avaan sen. Anna mulle ADD. Ai niin, oliks mä ihan paska? Paina sun omaa avaintas. Ei minä pitää klikkaa. Ja se nyt taas paska. En mä osaa. Nyt on vaikka tämän jutun päälle, ton koko jutun päälle ja sit paina sitä avainta siitä hienosti. ADD. ADD. Sit painat mun ukkelia. Ei mitä vittu. Tässä on latu. Wise. Siinä on 15%, niin ei kyllä riitä. Oota, tarvit tähän ovet ensinnäkin. Ja tääkin pitää rikkoa koko maa. Ei! Sitten on arvokkaampi. Voi vittu, ei käy. Nyt sä rikot kohtaan. Nyt sä pääset tästä ovista tälleen hienosti. Ahaa! Ja sitten Osvelli. on. Älä yritä. Sä lupasit. Sitten nää pitää ottaa pois. Laitetaan tänne mieluummin tämmöstä harvinaisempaa. Jessica ei tykkää. Saatko sä nyt sen vielä?
Sä rikkonut sitä kokonaan? Väistä. No yhden. Ei. No ei mun kokonaisesti pitänytkään rikkoa. Ei niin, mutta sit mä lupasin, kun se maa oli rikottu. Mitä ihmettä tää smaragdi. Se on, mä teen sun maassa hienoon. Sun pitäis kiittää mua. Sut niinku tyyli tuhot tän. No. Yes. Yes, I know you like it there. Miten mä pääsen istumaan tuohon? Seisot sen luonnolle. Ahaa. Nyt mä oon paskan näköinen. Joo, tässä tulee. Mä oon rumin. Niin kuin Johanna teki. Ihan hieno. No jees, tällainen. Ihan... Mä en tykkää. No miksi teet tällaisia, jos sä... Koska mä tiedän, että sä tykkäät mun teoksesta. Joo, ei. Oho, ne loppu. Oho, ne loppu. Joo. Tekee sitten hetken hiljaisuutta. Oho. Oho. Oho, mä lähin. Oho, sä voit tulla hyvin takaisin. Tarvitsen VL. Mut joo, koko ajan Johanna tulee toi. No niin, eli tää video olisi sitten tässä. Tosiaan kiitos kun katsoit tämän videon ja peukutat tätä. Muista subaa kanava. Ja kirjoita kommentteihin, että minkälaisia videoita mä tekisin jatkossa ja teenkö mä mobisenillä tällä, että mä puhun vai jatkaanko mä tällä Bandicamilla. Mutta joo, toivottavasti tykkäsitte tästä yhteisvideosta mun siskonkaan. Ja Moikka! se on sit moikka! Moikka! Motherfucker!